Joo, Minna ja Mäntä, Joensuusta. Joensuusta tuli tänne. Tämä on mukava ihmisten kyvissä. Ja joo, joo. Jeesus on pelastanut minut. Itse asiassa me tuli rikkikoulusta uskoa, mutta sitten se ikään kuin hävisi yhtäkkiä. Mä en ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Se semmoinen pyhän hengen kosketus. Mutta Jumala siunasi minut silloin, että myös selvisin aika hyvin niin kuin niistä rippikoulun jälkeisistä elämänvaiheista. Mutta minulla on nyt ollut ehkä noin about 10 vuotta niin kuin Jeesuksen oma silleen niin paljon. Ja olen saanut rohkeutta todistaakin. Välillä on hankalia asioita, joita ei ymmärrä. Mutta sitten Jeesus auttaa. Ja Jumalan sanaa pitää paljon lukea. Joo. Niin. Kiitoksia.